Kylmän sodan vuosikymmeninä Suomessa elettiin suomettumisen aikaa. Itsesensuuri oli voimakasta eikä itänaapurin toimia kritisoitu julkisesti. Aikalaisten muistikuvissa uhka idästä oli kuitenkin todellinen. Minä olen Jaakko Vottonen. 68 tässä toimi Ilmavoimien esikunta ja eräs toinen salainen joukko-osasto tässä esikunnassa toimi. Minä olen Kari Salminen ja olen eläkkeellä oleva upseeri ja palvellut valtaosan virkaurastani Helsingissä. Ja täällä erityisesti hyvin pitkän aikaa Kaartin pataljonissa. Mä olen Markku Liikka ja tässä oli Kaartin pataljoona kokonaisuudessaan silloin, eli esikunta ja ensimmäinen komppania ja toinen komppania. Ykköskomppania, jossa mä palvelin, oli se niin sanottu kunniakomppania, joka seisoi tuolla lentokentällä ja tasavallan presidentin linnanpihalla näissä edustustehtävissä. Mä oon ollut Kaartissa komppanian päällikkönä, siis osastonjohtajana, komppanian päällikkönä, huoltopäällikkönä oli Kaartissa ja sitten YK:ssa olin komppanian varapäällikkönä ja komppanian päällikkönä Kolanilla. Tämmöinen rauhan tilanne kiristyi huomattavasti. Se oli yleisesti nähtävissä, mutta meillä se oli erikoisesti nähtävissä. Ja keväällä sitten huhti-toukokuun vaihteessa tuli salainen käsky komentajalta, että Suomen ilmavoimat saatetaan sodan ajan toimintavalmiiksi. Ja sitten alkoi todella kova työ, koska ei niitä päivässä eikä kahdesta tehty. Ja sitä työtä tehtiin sitten niin, että ilmavoimat olivat elokuun alussa toimintavalmiina sodan ajan sotaa varten. Mutta silloin elokuussa sitten jossain vaiheessa niin komentaja käski huoneeseensa ja antoi varsin selvät ja ankarat tehtävät ja ilmoitti sitten, että yliluutnantti nyt sitten ymmärtää, että nämä asiat eivät kuulu kenellekään muulle. Ja ei mun ajatusmaailmassani ollut mitään sellaista, että mä olisin voinut päätellä, että mitä tässä tulee tapahtumaan. Ei siitä puhuttu eikä siitä kohistu sen enempää, mutta kyllä se sitten aika pian paljastui. Ja paljastui sitten se, että muun muassa sotaväki, muun muassa tämä joukko-osasto, niin sillä oli ihan selkeät tehtävät, mihin sen pitää valmistautua. Ja ne toimenpiteet, mitkä sitten käskettiin, niin oli tämmöisiä hyvin lyhyitä ja yksinkertaisia. Kuittaatte polkupyörän ja viette sen kotia kellarikomeroon. Ja kuittaatte asevarastolta aseen, lippaat ja patruunat ja kuljetuspussin ja saatte sieltä hallussapitoluvan ja säilytätte sitä asetta kotiin. Ja sitten toimeenpantiin semmoinen hälytysjärjestelmä. Meillä oli puhelin, mutta kaiken varalta niin useampi lähetti kävi kotona. Sillarilla ajelivat ja etsivät, missä mä asun osoitteen perusteella. Ja sitten tuohon parvekkeen reunaan, joka tuossa on, niin oli semmoinen keppi, millä mahtui siihen kolistaa, jos ovet on lukossa yöllä. Niin, mä olin varusmieskersantti silloin elokuussa. Ja sitten jossain vaiheessa meillä kiristyi tilanne kasarmilla sen verran, että ei enää lomat pyörinyt ja me oltiin ihan täysissä varusteissa. Nukuttiin muistaakseni lattialla. Ja ovipielessä oli kiväärin patruunalaatikot. Ja siitä ne olisi varmaan sitten otettu, jos niitä olisi tarvittu. Tämmöisiin valmistautumisiin ryhdyttiin. Ja kyllä se sitten aika pian meille paljastui, mistä tässä on kysymys.
ohje oli, että 18 jälkeen pitää ottaa heti yhteys pääesikunnan päivystävään esiupseeriin. Ilman esikunnan päivystäjällä oli suorat yhteydet näihin viestikeskuksiin, joita olivat siis Tampereella ja Rovaniemellä. Ja sieltä Tampere ilmoitti, että nyt Pietarin tai Leningradin pohjoispuolella lentokenttä, mikä sen onkaan sitten, en muista sitä nimeä, sieltä nousee hirveä määrä hävittäjää ilmaan. Ja ne rupeaa kiertämään Laatokkaa. Silloin pitää olla varoilla, että jos ne lähtee tulemaan Suomeen, niin sitten meillä on mikit valmiina. Meillä oli hävittäjät valmiina lähtemään. Siellä istui ohjaajat, istui mikeissä hyteissä ja olisiko ollut 1:30 kelloa, kun Rovaniemi ilmoitti, että nyt 8 konetta on tulossa, nousivat Kuolosta ylös ja suuntaavat kohti Suomeen. Me kysyin, että onko suunta Sodankylä vai ohi. Sanotaan, joo, pikkusen ohi Sodankylästä. Aha, ne ei siis mene pommittamaan Lapin jääkäripataljoonaa, vaan tulevat ohi. Ja niin se sitten ne koneet lensivät, ne oli jo lähellä Kajaania. Niin pääsikön päivystäjä kysyi, että mitä tehdään. Nyt pannaan määräaika, että nyt pitää Lapin ilmoittaa, että milloin meidän mikit, kun hyökkäävät sinne, niin Puolan mikit ei kerkeä meidän mikkien kimppuun. Että se aika raja pitää tulla. No sieltä tuli vähän ajan päästä sitten ilmoitti, että 10 minuuttia. Mistä nyt ruvetaan minuuttia laskemaan sitten. Ja sitten laskettiin minuuttia. Pommikone tuli kohti Suomea siellä ja sitten oli 3 minuuttia jäljellä, niin sitä miltä näyttää, niin sitten sanotaan huokas se kaveri siellä Rovaniemellä, että nyt näyttäisi niin kuin ne kartuisi pikkusen vasemmalle. Mistä sitten odotellaan ja siinä on aikaa 2 minuuttia 40 sekuntia, kun mikit olisi lähtenyt sitten taivaalle. Tämä oli taisteluvarustuksessa ja siinä olisi puoli lentoutta lähtenyt. Ja mutta se oli kyllä erittäin jännittävä tilanne siinä. Ja sitten se rupesi kaartamaan ja sitten ne seurattiin, että meni itärajan yli sieltä ja päivystäjä kysyi, mitä tehdään. Mielestäni ei tehdä mitään. Kukaan ei ole nähnyt, että ne on käynyt edes meidän puolelle. Tämä on nyt Rajavartiolaitoksen asia ja me voimme panna tälle aseelle ruksi, niin komentaja huuti sieltä ja asiaa selvä. Näin tehdään. Minulla oli kuultavana 2 radiota, mutta mä en muista, tuliko se minun radiosta se tieto vai tuliko se heidän radiosta. Mä kuulin, että sieltä kuului kovalla siis radion äänistä, että Tšekkoslovakia on miehitetty. Ja siihen mä vaan kuittasin sitten pääsikön päivästä, niin on, mutta meitä ei ole. Ja sitten meni sitten ihan pieni hetki. Tampere 12 ilmoitti, että Leningradin kaikki koneet menee laskuun maahan. Että ne on nyt viimeiset laskeutuu siihen ja sitten se ilmoittaa, että nyt myöskin Moskovan koneet laskeutuu maahan. Siellä vaan ykköskoneita on ilmassa ja sitten kuulin, kun siellä joku kenraali sanoi, että nyt tilanne on ohi ja nyt ruvetaan sitten purkamaan. Ja puolen tunnin päästä komentaja tuli sitten, nousi rappia ylös ja minä olin siellä vastassa. En ollut vielä pannut paitani kiinni. Siinä katoin sitten sitä käsinojalla oli minun käsi oli sen kuulin käsinojalla, niin katsoin, että hetkinen, että sieltähän tippuu aivan hikeä tuolta liitingestä. Että oli varmasti jännittänyt. Jos ajatellaan kylmän sodan maailmaa, Kekkosta, pääministeri Koivistoa, se oli shokki. Niin kuin Koivisto itse kertonut, että hän itki autossa, kun kuuli tämän tapahtuman. Kekkonen masentui ja pidettiin hyvin tarkkaan huolta siitä, että Neuvostoliittoa ei millään tavalla ärsytetä. Eli oltiin hyvin varovaisia. Ja silloin 1968 meillä hyvin paljon vähemmän tiedotettiin näistä asioista viestimissä verrattuna nykypäivään. Ja silloin kun tiedotetaan vähän, niin yleensä lähtee kaikenmoiset huhut liikkeelle ja sitten leikataan ja liimataan asioita yhteen sillä tavalla, että ne on täysin mielivaltaisia ja saadaan aivan kummallisia yhtälöitä. Mutta tietysti jos ajatellaan tätä Tšekkoslovakiassa hyvin nopeasti tullutta kriisiä, joka oli shokki kaikille. Aivan samalla tavalla shokki niin kuin Ukrainan hyökkäys. Ei uskottu, että Neuvostoliitto tekee sitä. Ja kun tämä tapahtui, niin totta kai valtio silloin varautuu, että tapahtuu jotain lisää. Eli meillä kyllä oltiin tässä korvat ja silmät auki
Ja meillä oli kyllä jo tiedustelussa keväällä havaittavissa, että Tšekoslovakiassa saattaa alkaa jotain tapahtumaan. Ja tämmöinen tarkkailu rajoilla puolin toisin, niin se on tuommoisessa tilanteessa aivan normaalia. Siinä ei ole mitään itse asiassa semmoista salamyhkäistä muuta kuin, että eihän tämmöisiä asioita niin kuin normaalistikaan niin pidä niin kuin toreilla huudella. Se on aika raaka juttu kyllä. Puolueettoman maan ilmatilaan tulee, mutta onneksi hermo piti. Kyllä se olisi pitänyt kyllä ehdottomasti tiedottaa. Todellisuudessa tietysti jotkut olisi pelästynyt ja olisi tullut tällaista hermostuneisuutta, mutta kyllä näistä asioista olisi pitänyt kertoa. Ne oli sen verran valtavia juttuja. Siis kerta kaikkiaan. Tässä on huomioitava se, että miten siitä uutisoidaan on toinen asia. Et nythän siitä uutisoidaan nykypäivänä hyvin avoimesti, mutta silloin kylmän sodan aikana niin pikemminkin vedettiin vähän karvahattua korville, eikä näistä haluttu puhua, koska pelättiin ärsyttämästä suurvaltanaapuria. Ja kyllä nämä ilmatilaloukkaukset on ollut kiusantekoa ja nimenomaan tämmöistä valmiuden kokeilua, miten suomalaiset reagoi. Ja niin sotilaallisesti kuin poliittisestikin. Et kyllähän se tietynlaista semmoista pullistelua on. Ja tosiaan, jos verrataan sitten esimerkiksi länsivaltojen suhtautumista Suomeen ja Neuvostoliiton suhtautumista Suomeen, niin Suomi oli tosiaan hyvin niin kuin erikoinen maa, koska meillä oli kapitalismi ja oltiin selkeästi niin kuin arvoltaan länsimainen, mutta silti jouduttiin huomioimaan tämän ison karhun läsnäolo koko ajan. Komentaja sanoi, että nyt muuten menet kopioimaan näitä papereita. Että ne on niin arkoja papereita, niitä ei saa kopioida. Ja annat kaikki nämä paperit tiedustelupäällikkö, kun se tulee töihin, ja myös ne omat muistiinpanosiannat myös sinne. Ja sitten tästä asiasta ei sitten saa kertoa kenellekään. On niin kuin viime yötä ei olisi ollut olemassakaan. Tasavallan presidentti on käsky, että henkilö, sotilas, joka puhuu viime yön toisen yön tapahtumista mitään, niin hänet vapauttaa virkatehtäväksi siitä. Ja näin on oltu sitten hiljaa. Ei vaimokaan osannutkaan mitään, nyt vasta. Tämmöiset tosi salaiset paperit, niin mitä ei missään nimessä saanut levittää kellekään, niin kyllä ne hävitettiin sitten, jos niistä oli yleensä asiapaperi tehty. Kyllä sillä tavalla ne pidettiin tiedot salassa. Ne oli vaan meidän päässä. Ja meitäkään ei montaa ole enää jäljellä. Valtakunnan johtohan oli sitä mieltä, että ei pidä suututtaa millään tavalla itänaapuria ja siihen tämä liittyy. Me oltiin hyvin myötämielisiä ja hiljaa sellaista asioista, mitä ei pitänyt levitä. Sotalaitos toimi niiden vuosien aikana siten, että se varsin vähän jätti kirjallista muistia. Kun mä olin pitkän aikaa tässä kyseisessä tehtävässä Kaartin pataljoonassa vielä 70-luvullakin, niin mä yritin lukea ja etsiä vanhoista arkistoista. En löytänyt mitään. Ja semmoinen ajatus tuli mieleen, että se oli suullisesti hoidettu. Herrat eivät muistiinpanoja kirjoittaa. Tietysti kriittisessä tilanteessa, nopeassa tilanteessa annetaan suullisia käskyjä, jotka saatetaan sitten, niin kuin meilläkin talvisodan aikana sitten myöhemmin, annetaan kirjallinen käsky ja se tulee niin kuin jälkijättöisesti. Mutta on vaikea niin kuin kuvitella
että meillä kylmän sodan aikana, vaikkakin tilanne on äärimmäisen kriittinen, oltaisiin annettu semmoisia suullisia käskyjä, joilla olisi ollut todellisuudessa suurta historiallista merkitystä. Kyllä tämä on ensimmäinen kerta, kun mä teen näistä jonkunnäköisen ulostulon, koska oppihan oli se, että nämä eivät ole keskustelun aiheet. Ei niistä kollegoiden kanssa mitään puhu. Se on tämmöinen sotaväen oma sisäinen kulttuuri, että kun sulla on joku asia, jonka sä hoidat, niin se ei muille kuulu. Kuulostaa kriisin ajan ajattelulta. Eli kyllä tässä on paljon semmoista urbaania legendaa. Ja se, että jos varaudutaan, niin se ei ole synonyymi sille, että tehdään jotain epämääräistä salassa. Meillä tosiaan niin kun seurattiin, varauduttiin tilannetta, meidän tiedosto oli hyvin selvillä. Voi sanoa poikkeuksellisen hyvin selvillä, mitä Tšekkoslovakiassa tapahtuu. Mitä nyt sanoisi? Ei meillä ollut ajatuksen maailman vapaana. Me emme voinut koskaan arvostaa naapurimaata, emme ilmoittaa mitään omia mielipiteitä. Me oli periaatteessa, siitä pidettiin huoli, että ollaan nöyriä ja mitenkä nyt sanoisi. Pidettiin niin kuin tavallaan määrätyiltä asioita täysin pimennossa. No tietysti kylmän sodan maailmassa Neuvostoliiton naapurina, niin kun puhutaan ilmatilaloukkauksista ja tämän tyyppisistä testaamisista, niin niistä ei puhuttu, koska pelättiin, että ärsytetään Neuvostoliittoa. Mutta tässä ei pidä tehdä sitten liian suuria johtopäätöksiä ja tulkintoja tässä tilanteessa, että jos ajatellaan, että Euroopassa on kriisi, kaikki valmistautuu varautumaan, mikä on se seuraava liike. Se ei välttämättä tarkoita, että tehdään mitään suuria liikahduksia, mutta ollaan valppaana. Ei mun muistikuvassani ole niiden palvelusvuosien aikana 28 vuotta yhtään sellaista tapahtumaa, että tätä valmiutta olisi lähdetty nostamaan tämän elokuun 20 päivän lisäksi. Niin tällä menetelmällä. Mutta on hyvä pitää mielessä, että vihollinen hyökkää aina koillisesta, idästä tai kaakosta, ja jos se hyökkää muualta, niin se on kaukana. Siis aina se uhka tulee idästä ja se tulee aina sieltä tulemaan. Eli jos ajatellaan Prahaa, Tšekkoslovakian kriisiä 1968, niin siinähän Brežnev pystyi nopeasti lamauttamaan vastarinnan Tšekkoslovakiassa. Siinä tehtiin tämmöinen nopea operaatio, jossa hallintorakennukset, viestimet, TV ja radio otettiin nopeasti haltuun ja sillä tavoin lamautettiin se vastarinta. Kun taas jos ajatellaan Putinin strategista iskua, niin se epäonnistui täysin. Eli yritettiin nopeasti niin kuin maahanlaskujoukoilla saada Kiova haltuun ja tehdä tyhjäksi Ukrainan hallinto ja lamauttaa se, mutta tämähän epäonnistui ja nyt se sitten näkyy, kun sota pitkittyy, niin ilmeisesti se P-suunnitelma ei oikein toimi, että kun lähdetään nopeaan miehitykseen, se ei onnistu ja sitten tuleekin tämmöinen pitkällinen sota, niin siihen ei ole ollut riittävästi valmiuksia, koska on luotettu siihen, että vastarinta lamautuu nopeasti. Ja nyt sitten on huomattu ne kaikki heikkoudet, mitä Venäjän armeijassa on, ja niitä on todellakin paljon enemmän kuin oletettiin. Jos verrataan Ukrainaan, niin meillähän toimittiin todella nopeasti, ripeästi reagoitiin, otettiin se kanta asiaan. Eli se on aivan toisesta maailmasta. Ja tässä voidaan sanoa, että kriisijohtamisen kannalta niin kyllä Ukrainan kohdalla niin Suomen valtionjohto toimi hyvin harkiten, nopeasti ja järkevästi. Suomen valtionjohto päätti 15. toukokuuta 2022, että Suomi hakee sotilasliitto Naton jäsenyyttä. Tämä on historiallinen päivä. Uusi aikakausi aukeaa, tasavallan presidentti Sauli Niinistö totesi tuolloin.
No jos ajatellaan NATOon liittymistä, niin se on hyvin poikkeuksellinen tilanne meidän historiassa. Meillähän on pääosin, jos ajatellaan tämmöisiä suuria ratkaisuja, ne on tehty valtiojohdossa ja niin ne on tehty nytkin. Mutta se paine tuli kansalaismielipiteestä. Ja itse kun olen antanut kansainvälisille lehdille paljon haastatteluja, niin ihmetelty tätä nopeata käännettä, että kuinka meillä on voitu henkisesti tehdä näin nopea suunnanmuutos. Niin minusta tässä näkyy nimenomaisesti se, että me ollaan kyllä aina nähty se uhka idässä. Ja nyt tavallaan kun se punainen raja ylitettiin ja Putin aloitti hyökkäyssodan, niin silloin me puhutaan ensimmäisen kerran asioista oikealla nimillä. Ja se on myös henkisesti vapauttavaa. Ja nyt me ollaan siinä tilanteessa, että me ei ollakaan yksin, niin kuin aikaisemmin ollaan oltu. Tämä läntisen sotilasliittoutuman jäseneksi liittyminen olisi pitänyt panna järjestykseen, sillä kyllä mulla on semmoinen näkemys, että me kuulumme läntiseen Eurooppaan. Kyllähän se on asiallinen ratkaisu. Siis luo turvallisuutta meille ihan selvästi. Ja kunhan nyt saadaan se prosessi läpi, niin kyllä on paljon helpompi hengittää. Minä haluan elää vapaassa itsensä Suomessa.